Ilona Karilo, Next Top Wonderland Pro Team, valmistautuu Saija Laine ja Saila Juonen. Joo, mä tein sen just. Ei, mutta sähän teet tuossa välissä. Joo, mä tein välikossa semmoisen ylimääräisen pimpulan. Olen hirveän pahoillani siitä. Mutta sun täytyy nyt mennä tehdä se. Me vaan tuonne vasempaan kierrokseen ja jatka siitä, kun sä teit siirtymän raviin.